Mitä kuuluu kesään SRV:llä? Rekryprosessi oli kyllä tosi nopea. Mutta sijoitettiin mun henkilökohtaisten ominaisuuksien kannalta parhaaseen mahdolliseen tehtävään ja semmoiseen, mikä mua itse kiinnosti. No mua jännitti aluksi, että millaista se on naisena mennä rakennustyömaalle, mutta ihan turhaan jännitin. Mullakin on perhettä, niin joustavuus on ollut mulle tosi tärkeä juttu. Pääsin heti haalariharjoittelussa tosi mielenkiintoisiin hommiin. Ja mistä erityisesti pidän, niin löytyy myös sitä huumoria, osataan nauraa itselle ja asioille ja silti kumminkin osataan ja halutaan tehdä asiat niin kuin ne kuuluukin tehdä. Se on myös hyvä, että palkat on liiton suositusten mukaiset, ei ole minimipalkat. Nyt kannattaa ehdottomasti hakea SRV:lle. Siitä tulee todennäköisesti sun kesän kohokohta ja paras kesä, mitä sä olet tähän mennessä viettänyt. Laita hakemus saman tien.